Tällä kertaa pakkasin Rinkan maasturiin ja suuntasin kohti Kymenlaaksoa ja Salpalinjaa, jota mukailee 50 kilometrin mittainen salpapolku. Vaellusreitti tulisi kulkemaan Virolahdessa sekä Miehikkälässä aina Etelä-Karjalan puolelle Hostikan luolalle. Salpalinjan, joka on tunnettu myös Suomen salpana, rakennustyöt aloitettiin vuonna 1940 Neuvostoliiton uuden suurhyökkäyksen pelossa. Suomi oli luovuttanut talvisodan päättäneessä Moskovan rauhassa alueitaan Neuvostoliitolle, joka johti siihen, että uuden itärajan turvaksi päätettiin rakentaa massiivinen puolustuslinja. 1200 kilometriä pitkä puolustuslinja alkaa Virolahdelta ja kulkee itärajaa pitkin aina Jäämerelle saakka. Tervetuloa mukaan Suomen viimeiselle puolustuslinjalle. Morjesta. Ollaan tällä hetkellä täällä Vahtivuoren päällä Laavulla tekemässä aamupalaa Harjun oppimiskeskuksen vieressä. Eilen oli niin myöhään tuolla Hostikan luolalla perillä, että alkoi olemaan jo vähän kylmä ja mä siinä jouduin sitten tunnin odottelemaan taksia. Ja sitten kun taksilla päästiin tänne, niin nyt pakko tehdä vähän ruokaa. Lähdin suoraan töistä ajelemaan tänne, niin mä en kerennyt syödä sinne matkalle mitään. Että mä olin melkein 8-9 tuntia syömättä mitään. Sitten kun mä pääsin tähän laavulle, niin tein pienet nuotiot ja paistelin sinne iltapalaksi vähän makkaraa. Tänään mä heräsin sinne 7 aikoihin ja olin vielä miinuksen puolella, mutta kyllä se siitä äkkiä taitui plussan puolelle, kun alkoi aurinko paistamaan. Makuupussi on kuivemassa ja aamupalat on tulossa. Ja teen pienen nuotion tuohon. Se on 7 vähän lämmittämään. Tästä lähdetään sitten pikkuhiljaa talsimaan pohjoiseen kohti sitä Hostikan luolaa. Meillä on 4 päivää aikaa tässä kävellä sinne ja mä oon lauantaiksi varannut viimeiseksi yöksi siitä Muhikosta eräkämpä, missä on sauna, niin pääsee siellä sitten pesulle ja nauttimaan oikein kunnolla olosta täällä. Odotukset on korkealla kyllä nyt tästä salpapolusta. Sotahistoria kiinnostaa paljon, niin tää on niinku mun paikka. Tuossa vieressäkin on yksi bunkkeri, niin käydään katsomassa se tuossa aamupalan jälkeen ennen kuin lähdetään eteenpäin. Tää alkaa olla mulle aika vakiintunut aamupala, että tonnikalaa ja nuudileita. On vielä nyt vähän parempaa tonnikalaa mukana testissä. On kyllä vaikuttavan näköinen. Täällä niinku menee joku ihan luola. Aika siisti. Niin täällä on niinku asema. No joo. On kyllä siistiä. Tää on vasta vähän niinku ensimakua. Aika siisti. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Lähdetäänhän menemään. Aivan hillitön määrä noita panssariesteitä. Siis niinku ei mitään järkeä.
Huhhuh. Kylmän sodan aikana puolustusvoimat ylläpiti tätä salpalinjaa. On kyllä ollut aika hurjaa. Ja nuo kaikki panssariesteetkin niin, että ne on niinku hevosvoimia käytännössä niinku käsivoimia pystytetty. Ihan järjetöntä. Nyt olisi semmonen 5 kilometriä talsittu ja kohta ollaan Matsun taukopaikalla. Mä siinä sitten teen ruokaa ja keittelen vähän vettä. Äsken tuolla oli semmonen aika iso korsu, 2-kerroksinen. Siellä oli yläkerrassa tykkiasema ja alakerrassa sitten konekivääriasemat. Oli myös miehistölle tehty semmonen luola sinne, mihin pääsee suojaan. Oli ihan hauska siinä, kun olin tulossa pois sieltä korsusta pihalle, niin pelästyin ihan helkkaristi, kun siihen tuli 2 upseerioppilasta. Olivat tiedustelemassa maastoon, niin pelästyin ihan helkkaristi siinä, kun ne tuli. He sanoivat, että totta kai pelästyi, että ei heitä voi nähdä, kun heillä on maastopuut päällä. Kävivät nekin sitten siinä ihmettelemässä se kompleksi ja jatkoivat matkaa. Ei tässä ollut mitään isompaa vesistöä tässä lähellä. En jaksa nyt lähteä etsimään mitään puroja tuolta, niin en hae sitä vettä, niin mä nyt sitten paistan toisen makkaropaketin, mikä mulla oli mukana. Ja sitten isompi ruoka illemmalle. Ei oo muuten näihin vielä tullut niitä Eurooppa-korkkeja. On se kyllä aina yhtä hyvä. Jaha, täällä on konekivääri. Semmonen oli se Virolahden bunkkerimuseo. En viihtynyt enempää siinä kuvailla, kun oli jonkin verran porukkaa siinä pyörimässä. Ei muuta kuin vaan seuraava etappia kohti. Joo, ei jääty vielä siihen laavulle. Siisti bunkkeri siinä kyllä oli, tää korsu siinä vieressä, mutta ei tuo laavu oikein puhutellut, kun tossa aika lähellä menee valtatie, niin kuuluu melua. Täällä tosiaan menee osa tästä reitistä niin teitten ja peltojen yli, koska onhan se nyt ihan itsestään selvää, että aikoinaan ne maat on otettu tätä linjaa varten, tämän linjan rakentamista varten niin ihmisiltä, ja ne on nykyään yksityisomistuksessa nuo osa niistä maista, missä on noita
puolustusasemia, niin eivät ole kaikki antaneet niiden maitten käyttöön lupaa. Laitan varmaan tarpin tähän. En jaksa nyt kävellä sinne toiselle laavulle. Pitää syödä, ihan hirveä nälkä ollut jo monta tuntia. Joo, tuulee niin paljon, että pakko laittaa tarppiin. Ei siitä nyt ihan semmonen tullut kuin mä ajattelin. Ensimmäinen kerta kun mä teen tästä niinku tämmöstä. Eli erilainen kuin mitä aikaisemmin on tehnyt. Mutta se ajaa tarkoituksensa nyt, niin en mä sitä nyt rupea enempää säätämään enää. Äsken kiehautin vedet tossa ja nyt on ruoka vetäytymässä. Mulla oli tommonen formaggio pastapussi ja ite kuivatiin jauhelihaa kotona, niin heitin sinne sekaan. Mietin jo tossa äsken hetken aikaa, että olisin jäänyt tähän yöksi. Alkoi jotenkin väsyttämään sen verran, mutta kello on vasta 6, niin tässä on kuitenkin johonkin 10 asti valosaa vielä. Niin kyllä mä varmaan vielä niin pistän tän kasaan tästä ja jatkan matkaa. Mä teen leirin sitten jonnekin muualle. Syödään nyt kuitenkin ensin. Aika hyvä. Onneksi mä ostin kotona näitä jauhelihoja. Joo, kyllä mä vielä 5 kilsaa kävelen. Se on sen niminen paikka kuin Säkäjärvi. Menen sinne. Se on kaikin puolin järkevää mennä. Pitäis sitten lauantaina kuitenkin sataa, niin mitä lähempänä on silloin sitä eräkämppää, niin sen parempi. Eihän siellä Säkäjärvellä mitään järveä ollut. Se oli vaan paikan nimi. Tää on muutenkin nyt aika uuputtavaa tämmöstä maantietä vaan, tai hiekkatietä. Se olisi nyt sitten seuraavalle laavutulipaikalle 5,5 kilsaa tästä. Kai mä sen kävelen, ellei mä leiriydy johonkin tienlaitaan. No niin, päästin tänne Pyydyskoskelle. Kello on nyt 9 ja aurinko on just laskemassa. Ei auta kun lähteä kokeilemaan uudelleen, että miten se tarppivirittäminen onnistuu ja sitten tekemään tähän tulet ja nauttimaan illasta. No niin, siinä se nyt on. Yöllä pitäisi sataa vettä, niin menee sitten testiin samalla, että pitääkö tää vettä. Mä en tätä ihan täysin pinkeeksi kyllä saa. En tiedä miksi.
YouTubessa pannaan kun joku jätkä teki, niin se kyllä sai, mutta minä nyt en saanut. Kokeillaan jo nukkua tuolla. Asennusolut. Kyllä maistuu tuon kävelyn jälkeen. Ja tuon pystytyksen. Aika rankka päivä. Mitä mä laskin, niin tuli rapiat 20 kilometriä käveltyä. Siihen vielä päälle kaikki tietysti pysähykset noissa paikoissa ja niissä kävelyjä. Muuta. Sen jälkeen kun se maaseutumaisema meni ohi, niin näin metässä varmaan isoimman niinku kaatuneen puu. Tai ainakin niinku se maa, mitä se juuristo oli, se kuusen juuresto oli niinku kaatunut mukana. Niin mä luulin aluksi, että se on kivi, kun mä katsoin kaukaa. Se olikin ne juuret reppinyt mukanaan semmoisen valtavan maapala. Sen jälkeen sitten, olisiko joku puoli kilometriä, niin mä en edes muistanut, että kartassa oli, että siellä on luola. No, mä löysin sen sitten ja lähdin katsomaan sitä luolaa. Voin kyllä myöntää, että oli aika kuumottavaa. Mä en meinannut uskaltaa niin mennä sinne peremmälle aluksi, mutta kyllä mä sitten menin. Mutta sanotaan, että jos olisi ollut pitempi luola, niin en olisi kyllä uskaltanut mennä yksin. Rehellisyyden nimissä. Siellä oli vielä siellä vuoren päällä, mihin se luola oli tehty, niin tehty semmonen sisäänmenon reikä sinne vuoren päälle. Niin totta kai se piti käydä sitten kanssa katsomassa. Kaiken puolin kyllä hyvä päivä. Nyt saa sitten nauttia iltanuotiosta raskaan päivän jälkeen. Iltapalaksi olisi sitten ruikkaria ja savulahnaa. En tiedä onko tästä purkkisavulahnasta mihinkään, mutta näin kaupan höylyllä niin oli pakko ottaa testiin. Kyllä maittaa uni kyllä tänään. Huomenna ja ylihuomenna voi sitten ottaa vähän iisimmin. Kyllä mä sanoin, että olutkin maistuu hyvältä. Sen takia mä näitä oluita tänne mukana niin kannan. Huomenta. Kyllä se satoi yöllä ja tuossa aamulla. Ei sen tästä tullut teltasta läpi. Tai teltasta tarpista. Siinä oli illalla. Kuuli jotain ihme ääniä tuolta metästä, niin otin puukon tähän viereen, kun alkoi jänskättämään. Kyllä me saatinkin sitten viereitä. Löytyi äsken makuupussista 2 etana. Kutsumattomia vieraita niin sanotusti. Saivas kyllä lähdön heti. Ei kai siinä kun pitäisi lähteä tekemään aamupalaa. Ei voi mennä jaksaa nousia meillä. Tuntuu, että eilen oli niin rankka päivä, että nyt ei huvittais kävellä. Ulkona vielä ei pitäisi vissiin enää sataa, mutta on kuitenkin tämmönen kostea kokeli.
Taas olisi aamiesaika. Tonnikalalla ja nuudelle ja mennään edelleen. Pitäisi aamupalan jälkeen lähteä sinne Jermulaan päin, minne on 5 kilometriä. Sitten se Jermulan jälkeen tulee Salpalinjan museo. Tuskin on auki, mutta käydään kuitenkin pyörähtää siinä pihassa. Siitä sitten vielä oli muutaman kilometrin matka tonne. Mä en nyt muista sen laavun nimeä, mutta semmosen lamme edustalla on semmonen laavu, niin mennään sinne seuraavaksi. Se on tän päivän agenda. Ei ollut muuten se eilinen Savulahna, niin ei ollut järi hyvää. Tai siis ei se pahakaan ollut, mutta ei niinku mitään erityistä makuelämystä ei siitä tullut. Et maistui omassa mielestä ihan savumuikuille, tölkkimuikuille. Että lopputulema on varmaan se, että ei ole väliä mitään kalaa säilöt öljyyn ja purkkiin, niin se maistuu samalta. Ei ole mitään väliä. Miehistökorso. On kyllä iso. 40 hengelle tehty tämä kurssi. On kyllä valtava. Hurjaa mitä tätä panssariestettä on täällä niinku joka puolella. Jo 10 kilometrejä ollut. Että niinku hevos- ja miesvoimi on tehty nämä. Laitettu tänne maa alle. Tätä on varmaan saman verran tuolla maa alla kuin mitä tässä on tässä pinnalla. Että siitä niinku jotain hyötyä tankkeja vastaan. En tiedä olisiko tämän päivän ihmisistä siihen hommaan. Iski nälkä, niin pysähdyin tekemään ruokaa. Ei tästä olisi ollut pitkä matka sinne Jermulaan, mutta minkäs teet kun miehelle nälkä tulee, niin silloin pitää syödä. Tällä kertaa on carbonaaraa ja kuivattua jauhelihaa. Tossa meidän takana on aika iso juoksuhautakompleksi. Ihan itse asiassa tuossa kameran takana on aika iso potero. Tää on vähän tämän reitin ulkopuolella. Mä halusin tulla pois siitä reitin varrelta. Ei oo kiva jäädä syömään, jos siitä vaeltaa muuta porukkaa koko ajan ohi. Tää toisaalta en mä oo kyllä tänäänkään nähnyt yhtään ihmistä. Että ei tää nyt väenpaljoudesta ainakaan jää kiinni. Tää salpapolku. Aika jännä kyllä, että ei ole tän suositumpi. Täällä on kuitenkin näitä historiallisia kohteita. Aika merkittävästi, tai koko ajan melkein tulee jotain.
nähtävää. Se on raskasta vaan. Jokaisen kohdalla pitää sitten melkein ottaa reppo pois selästä, varsinkin jos on joku punkkeri tai korsu. Joutuu koko ajan äestä takaisin, laittelee renkkaa selkään ja takaisin. Kyllä se kelikin siitä vaan taittuu auringon puolelle. Toki tuulee vielä jonkin verran, mutta parempi näin kuin että olisi pilvinen keli. Siellä se Jermulla nyt olisi. Taidan kyllä skipata sen nyt, kun äsken tuli syötyä jo, niin ei oo mitään asiaa muutakaan tonne. Vettäkin on. Ei muuta kuin lähdetään Salpalinjan museoon päin. Nyt näyttää mielenkiintoiselta. Siinä on nukkumislaveria. Kamiina. Panssariestekaivantoja. Asemia. Ja lisää asemia. Eli noita panssariestekaivantoja tehtiin siihen tarkoitukseen, että jos vihollisen, eli tässä tapauksessa Neuvostoliiton panssarivaunu, pääsisi niiden kiviesteiden läpi, niin se pysähtyisi sitten tohon. Tai ainakin se tuhottaisi viimeistään tossa. On nämä kyllä vaikuttavia nämä rakennelmat täällä. Harmi kun ei ollut tämmösiä siellä idempänä silloin talvisodan aikaa. No niin, oltais perillä Sihkarin kalliossa ja tähän olisi tarkoitus jäädä sitten yöksi. Mä vähän mietin kyllä, että mä olisin mennyt Tarpin kanssa tonne Kukkulan päällekin, mutta tai jättää välistä nyt. Jos tähän ei tuu ketään muita. Kyllä on jalkapohjat kipeänä, en tiedä onko se siitä tiellä kävelemisestä vai mistä se johtuu. Nyt kun päästiin maaliin, niin otetaan tämmönen maaliolut. Kylläpä tsuhat. Tää on melkein parempi kuin toi normilaakeri. Se Karvilla on normilaakeri. Mun mielestähän tää Helles on niinku tää on niinku laakeri ja pilsnerin välimuoto, että tässä ei ole ihan niin paljon humalointia kuin pilsnerissä, varsinkaan katkerointia tai katkerahumalaa. Mut sit kuitenkin niinku enemmän niinku aroomia ja katkerohumalaa kuitenkin kuin normilaakerissa. Siinä on joku vanha saunarakennus. Purkukunnossa. Tossa oli myös joku toinen rakennus, mihin on ikkunat lyöty säppiin. Sitten tuolla on joku lintutorni tai näkötorni. Tuolla päälle pitää varmaan käydä sielläkin. Ja täällä on sitten vissiin vuokrakota ja huussia ynnä muuta.
Otin tuon maisemat. Tuulee vaan aika pirusti. Joo, en mä sitten sinne Salpalinjan museoon jäänyt. Siinä olisi mennyt koko loppuilta, jos mä olisin jäänyt sitä tutkimaan. Kävelin siitä sitten suoraan tänne ihmettelemään. Tosiaan mä varmaan tässä en tee enää mitään, että mä vaan ihmettelen tuota järveä tuossa ja lintujen ääniä kuuntelen. Ja syön tietysti kuivalihaa. Savustettua kuivalihaa. Kuivalihakunni. Ja maistuu muuten savu. Perinteiset aamupalat taas tulille. Nukuin vähän yli 10 tuntia. En herännyt kertaakaan koko yön. Helkkari hyvät yöunet. Mä vein tässä aamupalan. Tässä on aika tuulinen keli. Vähän aurinko paistelee pilvipeitteen takaa välillä. Mä lähden sitten kävelemään sinne erämökille päin. Siinä on joku 8-9 kilometriä sinne erämökille. Sitten kun päästään perille, niin sauna lämpiämään ja nautitaan päivästä. Ja tässä nyt ei ole enempää kuvattavaa, niin mennään näillä. No niin, se olisi päivä 4 ja rinkka tuntuu jo huomattavasti kevyemmältä. Onhan mulla siellä ollut niitä asennusoluita. 1 per päivä, 0,5 litraa. Niin kyllähän niistä nyt painoa on tullutkin sitten. Niitä on tosiaan 1 jäljellä enää, että onhan se sitten jo pari kiloa melkein kevyempi. Täältä löytyy tämmönen paikka taas. Käydään kattoo. Vähän ahasta mennä rinkankaan näissä, mutta massiivisempi. Ei. No, sisäänkäynti. Mitäs siellä on? Siellä oli tulenjohdon paikat ja sitten panssaritorjuntatykin suojakupu. Täällä on tosiaan 16 metriä sekunnissa tuuli, että aika myräkkä käy. Onneksi paistaa aurinko, niin on kuitenkin lämpöinen. Joku vajaa 12 astetta lämmintä, niin kuin noin muuten. En tiedä onko teillä muilla samaa, mutta mulla on, että mä oon niinku, aina kun mä menen laavulle, niin tulee joku sellainen akuutti ahdistus, että jos tähän nyt tuleekin joku muu, sille että on itse käymässä nukkumaan. Et jos siihen tuleekin joku muu, niin se niinku menee se hetki pilalle. No, mulla kävi nyt aamulla silleen, että mä heräsin niin ensimmäisenä ajattelin, että nyt äkkiä nousin ylös ja niinku makuupussit ja näin kasaan. Että mä en halua tulla yllätetyksi sieltä makuupussista. Niin nousin heti ylös kun heräsin ja rupesin laittamaan niitä kamppeita siinä, niin eiköhän siihen tullut porukkaa pörräämään. Että se niinku onneksi tuli semmonen etiäinen, koska sitten olisi taas veetuttanut makuupussista heräillä, kun siinä porukka paapoilee siinä ympärillä.
Tämähän vaikuttaa ihan pätevältä tää paikka. Tuolla on nuotiopaikka ja tossa on vissiin sauna. Tuolla on tupa. Tosta pääsis uimaankin tuohon jokeen tuolta. Mä nähdä tohtiiko vaan mennä. Mä oikein kylmästä tykkään. Kylmästä vedestä nimenomaan. Käydäs katso sisältä miltä siellä näyttää. No on. Eihän tätä kummosempi on, mutta mitäpä muuta sitä tarviikaan. Kamina on, että voi pistää vähän lämmintä illaksi ja tuuletin löytyy ja siinä on 4 punkkaa. Ovi oli vaan tehty ihan kääpiöille, että pamautin siinä päänikin. Joo, tästä olisi huomenna sitten semmonen 10 kilsaa vielä sinne Hostikan luolalle, missä auto on. Mä lähden varmaan lämmittelemään saunaa kohta. Keliikin on mitä mainio istua tuossa saunan terassilla. Niin. Se on saunassa käyty. Oli kyllä hyvät ja kosteet löytyi. Pari tuntia tuli saunattua siinä. Ja tässä on ihan tuvan takanakin niin menee semmonen juoksuhautokompleksi tuossa takana. Ja sitä on kyllä joka puolella tällä. Että ei vaan kun hattua nostaa niinku rakentajille. Että olisiko enää tämän päivän ihmisestä niinku tuo homma. Aika hurjaa. Saa nähdä, että riittääkö mulla huomenna akku kuvata enää mitään. Mulla on viimeinen akku ja nyt on punainen akku. Niin saa nähdä, että kestääkö se vielä huomisen vai ei. 10 kilometriä tosiaan pitäisi vielä kävellä huomenna. Varmaan lähden vetää sen suoraan aamulla niin nopeasti kuin voi. Tää on viimeinen litra vettä mitä mulla on. Ja tuo joki mikä tuossa menee tuossa tuvan eessä, niin se on niin paskasta vettä, että sitä en kyllä viihti edes keittämällä juua. Ellei olisi joku hätätilanne. Se tulee tuolta maatilojen läpi ja muuta, niin en luota kyllä siihen. No. Laitoin kaminan tuleet ja lämmitellään tupaa tässä hetken ja sitten nukkumaan. Sulla eka jerkut pois. Ei muuta kuin hyvää yötä.
No niin, huomenta. Täällä olisi nuudelit tehty valmiiksi ja syvään ne siitä pois. Menin nukkumaan varmaan joskus 10-11 aikaa eilen. Ei mitään hajua, koska mulla loppui kännykästä akku, niin lähti ajantajuu sinne sitten kokonaan. Mutta sen perusteella miten aurinko laski ja näin, niin niihin aikoihin. Ja nyt kello voisi olla varmaan jotain 10-11 aikaa kanssa. Luulisin. Heräsin siihen, kun joku koirajätkä kurkki tuolta ikkunoista. Että vähän ikävämpi herätys taas. Tuossa on parkkipaikka aika lähellä, niin varmaan sieltä tullut käyttämään koiraansa tänne. Huomasin majavan jälkiäkin tuolla puissa, että on majavat käynyt terottamassa hampaita. Ihan hauskoja jälkiä kyllä. En huomannut ollenkaan, kun tulin tänne. Kävelin kuitenkin sitä ohi. Kohta lähdetään kohti sitä Hostikan luolaa ja katsotaan, jos riittää vielä akku kuvailla siellä jotain. Tosiaan akut aika tyhjiä. Näillä mennään. On kyllä kuuma kuin missä. Ei tuule yhtään niinku verrattuna eiliseen, kun tuuli ihan hirveästi. Täysin pilvetön taivas. Ei pilveen missään. No, parempi näin kuin paskakeli. Nyt olisi vesi loppunut ja helvetinmoinen jano. Aurinko paistaa varmaan 15-16 astetta, kyllä mä luulisin. Ihan helkkarin kuuma. Vettä ei lähimaillakaan, katoin kartastakin. Aika monta kilsaa pitää vielä mennä, että tulee mahdollisesti vettä. Ei auta kun kävellä. Ei ollut vettä tuollakaan paikassa. Tuolta ollaan Ravijoelta asti ollaan tultu. Nyt ollaan täällä. Tuolta noin. Ei auta kun jatkaa matkaa. 3,8 kilsaa syvä Valkijärvelle, niin sieltä saadaan viimeistään vettä. Oh, disgusting. Better drink my own pee, sanois Bear Grylls. Pitäis hommata semmonen filteröity muovipullo. Tai filterillinen muovipullo ja sit niitä vedenpuhdistustabletteja, niin uskaltais aika suruutta melkein mistä vaan ottaa vettä. No joo, noudatetaan Bear Gryllsin neuvoja nyt tällä kertaa. Siinä on taas Morkula rivissä. Vihdoinkin vähän vettä. No niin, nyt löydettiin vettä. Mä suoraan siitä järvestä join, en mä rupeenut edes kiehuttaa sitä, kun oli niin kova jano. Ei se nyt ainakaan mun mielestä maistunut mitenkään kummalliselta. Laitoin ruokaa tulemaan ja mä syön tässä. Ja tästä on vielä vähän rappiat 4 kilometriä siihen Hostikan luolalle, missä autokin on. Aika paljon sitä on tullut käveltyä tänne ilman vettä. Mutta onneksi sitä nyt on. Vähän erilaisia hirvitorneja täällä päin. Meillä päin ne on puusta tehty kokonaan. Siellä on myös sotavankien hautausmaa jossain tuolla. Eihän siellä tietenkään mitään, niin kuin yleensäkään tommosilla hautausmailla ei ole mitään nähtävää. En jaksa lähteä rämpimään edes tuonne. Tää on tämmöstä hiekkatietä nyt, mitä ollaan tultu varmaan 5 kilsaa. Ihan hirveä soi. No niin, mikä se siellä näkyy? Maasturihan se siellä. Aletaan olemaan pelipaikoilla. Kamerasta kuoli akku. Mä otin vanha akku äsken tuolta repuusta. Tässä on vielä vähän akkua, mutta nyt jää se luola kuvaamatta. Tosiaan, että ei tää akku kestä varmaan tätä spiikkiä kauempaa. Vaihan vaatteet tässä ja lähden kotiin päin. Tää ei tosiaan ollut mitään kansallismaisemaa niin sanotusti, että ei nyt mitään semmosia hienoja kansallismaisemia tää tarjonnut, mutta historia sitäkin enemmän, että kyllä täällä kannattaa jokaisen kerran elämässään kyllä käydä minun mielestä. Niin kuin kilometrien välein niin kuin vähintään jotain nähtävää. Mutta tää oli tämmönen reissu ja 50 kilometriä täynnä nokka kohti Keski-Suomeen ja
pistä tykkäystä sinne alas ja jätä kommenttia, jos herättää jotain kysymyksiä tää video. Ja ei siinä. Tilaa vielä vaikka kanava, jos huvittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Morjes!